kyllä niin kuin jääkiekkoilijan tämmöinen vartalon malli on muuttunut paljon. Että hän on enemmän tämmöinen jäntevä ehkä niin kuin urheilija kuin niinkään mikään valtava lihaskimppu. Vähän pelaajatkin muuttuu, että on paljon nopeampia ja taitavampia, että jos semmoisia 2-metrisiä 3 jääkaupin kokoisia jäjiä tuolla kentällä. Fysiikkakoutsi erikseen, että se tekee meillä aina niin kuin joka päivä pari ohjelmaa, että siitä saa niin kuin valita. Mun mielestä meillä on täällä tosi hyvin niin kuin kovia ammattilaisia, jotka on suunnitellut ne treenit mun mielestä tosi hyvin. Mitä tässä ei on? Jotain teippiä. Tässä on yksi tällainen pieni reikä. Onks tää vika? Hyvän näkös. Mis mun kiekko tos? Tykkää jaksosta ja tilaa Liiga Läpimurto YouTube-kanava ja saat aina ensimmäisten joukossa tiedon uudesta jaksosta. Tässä jaksossa nähdään, minkälaisen tuloksen Brad Lambert tykittää haastekisassa. Lisäksi Joni Jurmo vastaa katsojakysymyksiin. Sitä ennen kuitenkin selvitetään, minkälaisia fyysisiä ominaisuuksia nykypäivän jääkiekkoilijalta vaaditaan. Kyllä jääkiekkoilija niin kuin tällä hetkellä pitää olla ennen kaikkea monipuolinen fysiikaltaan. Eli hänen täytyy olla erittäin kestävä, vahva, nopea ja liikkuva. Ja se totta kai asettaa niin kuin omat haasteensa harjoitteluun, mutta kyllä se perusominaisuudet niin ne pitää olla hyvällä tasolla. Että aerobinen kestävyys, joka johtaa hyvään palautumiseen ja siihen, että pystyy harjoittelemaan terveenä, niin se on varmasti kaiken lähtökohta. Nykypäivän jääkiekossa on se niin kuin luistelu ja sä pystyt luistelemaan nopeasti ja tekee pienessä tilassa niin kuin käännöksiä ja pysyy niin kuin sitä kautta pelissä mukaan. Kyllä, mä näkisin, että semmoinen monipuolisesti luisteleva, vahva, sit tietysti niin kuin, mitä korkeammalle tasolle mennään, niin sitä paljon enemmän niin kuin täytyy olla sit sitä nopeustaitavuutta, että pystyy vielä niin kuin NHL:ssä vaikka niin pienessä tilassa tekee asioita nopeasti. Ja niin kuin semmoinen sit korostuu vielä niin kuin tuolla NHL:ssä ja Pohjois-Amerikan peleissä. Kyllä niin kuin jääkiekkoilijan tämmöinen vartalon malli on muuttunut paljon. Että hän on enemmän tämmöinen jäntevä ehkä niin kuin urheilija kuin niinkään mikään valtava lihaskimppu. Vähän pelaajatkin muuttuu, että on paljon nopeampia ja taitavampia, että jos semmoisia 2-metrisiä 3 jääkaupin kokoisia jäjiä tuolla kentällä. Se on koko ajan nopeampaa ja taitavampaa se peli. Ja pitää olla myös kestävä, että jaksaa pelaa läpi kauden. Nykyään paljon monipuolisemmin porukka treenaa. Että niinku, semmoista aerobista ja tuommoista on tullut varmaan paljon lisää. Et ennemmin, tai aikaisemmin varmaan se on ollut just sitä, että vahvat pärjää ja ei tarvitse olla niinku mikään hirveän hyvä kunto. Ja sillä, että nykyään luistellaan niin paljon enemmän tuolla kentällä. Täytyy jaksaa painaa lujaa niinku tosi pitkiäkin aikoja. Et, varmaan se on ainakin yksi iso asia ja sitten kaikki, niin kuin, tietysti kun on tullut tietoa lisää noista, miten niin kuin lihakset toimii ja kaikki tuommoinen niin kuin liikkuvuus ja tuommoiset hieronnat ja kaikki tuommoisetkin on varmaan, niin kuin, tietysti kuuluu siihen treenaamiseen yhtä lailla. Että, niin kuin, ne on varmaan lisääntynyt ja porukka on oppinut käyttämään vähän enemmän niin kuin hyödyksi näitä ammattilaisia, mitä meidän ympärillä täällä on. Että, mä ainakin näkisin, että kaikki tuommoiset pienet jutut on mennyt tosi paljon eteenpäin. Kyllä niin kuin myös ihan raaka voimakin on vielä toistaiseksi ainakin isossa osassa nykypäivän jääkiekkoa, mutta kyllä se koko ajan menee nopeammaksi. Ja edelleen vahva pitäisi olla, nopea pitäisi olla, kestävä pitäisi olla ja liikkuva pitäisi olla. Tämä on siinä mielessä hieno laji, että mistään ei oikein voisi antaa täysin periksi. Harjoittelu on yksi isoimmista muuttuvista asioista nuoren pelaajan siirtyessä liigaan. Omatoimisen treenaamisen merkitys ja tärkeys korostuvat varsinkin ensimmäisten liigakausien aikana. No jos tässä nyt viime kauteen vertaa reenimääriin, niin kyllä viime kaudella kyllä reenattiin ainakin omalta osalta paljon enemmän. Että muutenkin nuorissa reenataan 2 kertaa päivässä melkein joka päivä ja viikonloppuisin pelit, niin täällä nyt on enemmän tuommoista, että vähän enemmän kuunnellaan sitä omaa kehoa ja mennään sen mukaan sitten. Ei ole välttämättä kuin yhdet treenit päivään tai ei ollenkaan jäätä.
No jäällä nyt on tietenkin aika sama juttu, mutta ehkä oheisissa niin esimerkiksi joku, mä teen vähän eri juttuja kuin esimerkiksi joku Jarkko Immonen, niin eri ikä, että ehkä Jarkolla se on enemmän semmoista ylläpitävää ja mulla se on niin kehittävää. Niin kuin nykypäivänä treenataan ainakin, mihin itse on tottunut täällä, niin tosi kovaa, että sun pitää niin kuin jaksaa tästä joka päivästä työt hyvin ja pystyy keskittymään myös niin kuin niihin aerobisiin ja tommosiin juttuihin ja tekee vähän ekstraa, että ei se niin kuin pelkästään joukkueen treeneissä, niin se ei niin kuin riitä, että pitää olla valmis tekemään niin kuin itsekin omalla ajalla sitä työtä. No omia juttuja kerkeä tehdä kauden aikana jonkun verran, että kuitenkin vaan yksi niin kuin yhteinen jääreeni päivässä. Että iltapäivällä on vapaaehtoinen jää ja siellä pystyy tekemään jonkun verran omia juttuja, että se on ihan hyvä mun mielestä. No kyllä siinä pitää joka päivä niin kuin tehdä töitä ja niin kuin pitää huolta kropasta, että ei vaan toi jääreeni, mutta sitten sen jälkeenkin niin muistaa tehdä aerobiaa ja liikkuvuuksia, että niin kuin se kroppa pysyy kunnossa niin koko kauden ajan. No niin, nyt kun on vähän enemmän niin kuin omaa aikaa, niin kyllä mä yleensä sitten jäälle meen niin kuin omalla ajallakin tuohon, että pian pyörimään reenin jälkeen tai sitten vapaa-päivisin käyn tuossa jäällä pyörähtämässä. Pitää niin kuin koko ajan kehittää niin kuin jokaista osa-aluetta, että ja sitten myös muistaa se aerobinen osuus, että se on aika isossa osassa. Ainakin itsellä ja muutenkin, niin kuin, että sitä aerobista pitää tehdä, että jaksaa just palautua ja pelata kunnolla. Mä oon niinku ainakin itse luotan niinku näihin just sellaan, että luottaa niihin ihmisiin, ketä meillä nyt suunnittelee ne treenit, että ne on niinku aikataulutettu sillä, että saa kaiken mahdollisen hyödyn irti siitä treenistä, että just että sit kun lihas on vähän niinku vastaanottamaan sillä millään, niin sitten tekee just niitä nopeustreenejä ja sit kun välillä täytyy tehdä joku palauttava niinku huoltava treeni, missä on jotain niinku liikkuvuutta tämmöstä, että saa ne niinku lihakset niinku lepopituuteen, niin sinnekin oma paikkansa. Et kyllä niinku, mun mielestä meillä on täällä tosi hyvin niinku, kovia ammattilaisia, jotka on suunnitellut ne treenit mun mielestä tosi hyvin. Kyllä mä niinku koen, että se on hyvä, että niinku itse saa päättää, että miltä tuntuu. Niinku, että ei mennä aina kaikki tehdä niinku samaa, mitä niinku tuolla junnuissa. Että kaikki tekee aina sen sama ohjelman mukaan. Että tää on niin kuin ammattimaisempaa, että fysiikkakoutsi erikseen, että se tekee meillä aina niin kuin joka päivä pari ohjelmaa, että siitä saa niin kuin valita oman tunnon mukaan, että miltä just siinä niin kuin aamuna tuntuu, että minkä fysiikkareinin tekee. Mikä on niin kuin itsekin huomannut, että koko ajan kun tulee vähän niin kuin lihasta ja tälleen lisää, että niin kuin se palautuminen on vähän hitaampaa, mitä niin kuin nuorempana ja sitten se maitohappokin kertyy vähän enemmän, niin täytyy just tommoset kaikki niinku loppuverkat ja tommoset hoitaa tosi hyvin, että se niinku lähtee ne kuonat liikkeelle ja pystyy sit sitä kautta taas olemaan seuraavassa treenissä parhaimmillaan. Liigas pelataan paljon, että pitää kuitenkin näin nuorena pitää huoli itsekin siitä, että saa tarpeeksi treenejä viikon aikana sisään. Tämä on neljän lajin Red Bull läpimurtohaastekisa. Seuraavaksi Red Bull läpimurtohaastekisassa on vuorossa JYP-hyökkääjä Brad Lambert. Maalissa on 4 kohdetta. Pelaajan täytyy osua jokaiseen ja suoritus alkaa ensimmäisestä laukauksesta. Pisteet vähenevät aina 6 sekunnin välein ja kello pysähtyy, kun jokaiseen maalitauluun on osuttu. Siinä on Brad Lambert maalissa 4 kohdetta. 24 pisteellä siis saataisiin uusi kärkitulos. Toinen laukaus osuu, kolmas osuu. Neljäs menee ohi. Viidennellä haetaan alakulmaa, 2 taulua alhaalla. Enää 1 pystyssä ja huippupisteet tulee Brad Lambertille, 9 pistettä. Tarkkuuslaukaus kisasta. Pujottelussa pelaajat saavat silmilleen näkökenttää supistavat lasit. Pujoteltavana on edestakaisin 6 kiekkoa ja jokaisesta virheestä kelloon lisätään 2 sekuntia. 10 sekunnin jälkeen pisteet alkavat pudota 2,5 sekunnin välein. Mitä tässä ei ole? Jotain teippiä. Tässä on yksi tällainen pieni reikä. Ennätysvauhdissa on Brad Lambert ensimmäisen osuuden jälkeen sitten pujottelukisaan. Sieltä tultiin pehmeästi. Ensimmäinen osuus radasta. Hyvän näköistä. Sitten toiseen suuntaan. Kello tikittää uhkaavasti alaspäin ja pisteet vähenevät jatkuvasti. Nyt mennään, Bradi. Vasemmalta oikealle ja maaliviiva hämöttää. Tästä tulee yhteensä 5 pistettä lisää.
Pelaajalla on 3 yritystä laukoa siniviivalta maaliviivalle asetetut 10 tölkkiä kumoon. Pistekaava on selkeä. Jokaisesta kaadetusta tölkistä saa 1 pisteen. Hyvässä pistetahdissa ollaan 2 lajin jälkeen yhteensä 14 pistettä, 3 laukausta ja 10 tölkkiä asetettu sinne läjään maaliviivalle. Ensimmäinen laukaus ohi. Toinen takaraudan tai takapehmusteen kautta se kaataa yhteensä 6 tölkkiä, siitä vielä 3 lisää kumoon, joten 23 pistettä. Pelaaja nostaa pakasta sattumanvaraisen pelivälineen. Pakasta saaduilla pelivälineillä tulee laukoa 4 eri aloituspisteeltä ja pisteen saa jokaisesta tehdystä maalista. Nostetut kortit määrittelevät laukaisujärjestyksen ja sen, millä välineellä lauataan. Tilanne ennen viimeistä lajia on jälleen kerran kutkuttava jännittävä. Brädi on tasapisteessä tällä hetkellä kärkipaikalla Petteri Puhakan kanssa. 4 yritystä eli 1 maali, se tarkoittaisi uutta kärkitulosta. Sieltä lähtee ja tässä on uusi ennätys. Mies, Brad Lambert, 24 pistettä. Joo, laita takas se sinne. Sitten minimoela ja kiekko. Taipuu aika paljon. Leveäksi menee. Maila taipui. Ja vielä viimeinen yritys. Sählymailalla kiekko eteenpäin. Ja siitä 25 pistettä Brad Lambertille. Ja tällä upealla suorituksella kiilataan Red Bull läpimurtohaastekisan kärkipaikalle. Nähtäväksi jää, yltääkö joku vielä kärkitulokseen, kun muutama U20-pelaaja on jäljellä. Seuraavaksi vastataan katsoja kysymyksiin. Tämä on Red Bull läpimurto lämäri. No, pojat on sanonut tuolla Johnnyks, mutta ei ole muuta ollut mitään erityisempää lempinimeä. 27 flexiä ja mulla on toi Kutserovin lapa. Varmaan joku parikymmentä enemmänkin ehkä. Viime kaudella Jokereissa, kun lähdettiin meidän Jaako Mannisen polvereihin tiikerin balsamia, että se joutui jäälemmältä lähteä kesken pois, kun poltti niin paljon. Bow Horvat. Vancouver Canucks ja Jyp. Iro Heiskanen. Miro Heiskanen. Ehdottomasti Aleksi Sähläsalosen. Toi Gasellien kuvittelemet siellä. Kana ja riisi mun ja Helen tekemänä. No, kyllä mä oon aika hyvä kokki tuolla keittiössä, ainakin omasta mielestä. No, aina kun katsomasta huudetaan jotain, niin ne on kyllä aika ilkeitä. Jarkko Immonen. Tekee pienet asiat todella hyvin, että tosi vaikea puolustaa sitä vastaan. Fiksu pelaa. Libor Sulak. Kärpä. Hyvin liikkuva, isokokoinen pakki. Ei oo, pitää mennä ihan niinku Jokeriajoille. Unohdin siellä Seikkeri muistaakseni johonkin pyörään tai johonkin. Et ei oo Jypissä vielä otettu yhtään sakkoja onne. Koripallo. Paikasta en kyllä tiedä, et en oo kuitenkaan mikään, ois kuitenkaan missään koriksessa, niin mikään iso jätkä. Varmaan joku point guardi tai joku tollanen.